Tervetuloa osallistuen Zoom käyttöohjeeseen. Tule ajoissa, jotta ehdit varmistaa laitteiden ja yhteyden toiminnan. Liity mukaan klikkaamalla linkkiä, jonka sait. Jos sun koneella on asennettu Zoom, niin paina ponnahdusikkunasta avaa. Ja jos ruudulle tulee englanninkielistä tekstiä, eli Cookie Settings, niin paina Accept Cookies ja sitten Launch Meeting. Ja täältä se näyttää koneella. Siinä on ponnahdusikkuna ja sitten tämä sininen Launch Meeting. Jos koneellesi ei ole asennettu Zoomia, laite kysyy, haluatko asentaa sen, eli paina Download Now tai mobiilissa lataa applikaatio. Anna koneesi ladata tiedosto, avaa tiedosto ja anna koneen asentaa Zoom-ohjelma. Kun koneesi on asentanut Zoomin, avautuu ikkuna. Siinä pyydetään nimi ja salasana ja Meeting ID. Paina tässä kohtaa Cancel. Mene takaisin sähköpostiin tai koulutusalustalle ja klikkaa alkuperäistä linkkiä uudelleen. Syötä avautuvan ponnahdusikkunan nimesi ja paina Join Meeting. Lisäksi valitse valikosta Join with Computer Audio. Mikäli liityt puhelimella tai tabletilla, valitse Join Audio Wi-Fi or Cellular Data, eli ensimmäinen vaihtoehto. Vastaa kaikkiin Zoomin kysymyksiin OK tai salli, kuten esimerkiksi saako käyttää kuvia, mikrofonia tai saako lähettää ilmoituksia. Nyt pääset osallistumaan verkkoluennolle, koulutukseen tai työpajaan. Vaikka sä olisit ennen käyttänyt Zoomia, niin tarkista aina ennen Zoomin osallistumista, että laitteesi ja yhteytesi toimivat. Zoom myös päivittyy ajoittain. Klikkaa tämän videon yhteydessä olevaa linkkiä, josta pääset suoraan Zoomin omaan testiin. Osoite on zoom.us/test. Ja täältä testi näyttää tietokoneella. Se kysyy, näytkö ruudussa ja kuuletko äänen, jonka jälkeen se hyväksyy kaikki kohdat. Paina siinä kohtaa End Test. Ja tarkista aina ensin ääniasetukset kohdasta Test Speaker and Microphone. Linkistä voit testata mikrofonin ja kuulokkeiden toimivuuden. Muista tarkistaa myös videokohdasta, että videokuvasi toimii ja se, että taustalla ei näy mitään sellaista, mitä et halua siellä näkyvän. Poistu yläkulman rastista tai paina End Test. Mikäli ääni tai kuuluvuus ei toimi, niin avaa tietokoneesi asetukset ja laita oman tietokoneesi mikrofoni ja äänet päälle. Mobiilitesti eli kännykkä tai tabletti tarkistaa ääniasetukset automaattisesti. Anna Zoomille lupa käyttää mikrofonia, kameraa ja muita tarvittavia asetuksia. Toisin sanoen, hyväksy kaikki Zoomin pyytämät toiminnot. Ja tältä testi näyttää puhelimella. Kun olet koulutuksessa sisällä, eli Zoom-ohjelmassa, niin hipaise näyttöä tai liikuta hiirtä, jotta näyttö aktivoituu. Näin saat valikon, eli työkalupalkin näkyviin. Kohdat, joita tarvitset, on seuraavat. Unmute/mute on mikrofonin näköinen painike. Varmista, että normaalisti siinä on punainen poikkiviiva, eli mikrofonisi on suljettu. Kun haluat puhua, klikkaa mikrofonin kuvaa, jotta mikrofonisi aukeaa ja muut kuulevat sinut. Ja tältä näyttää työkalupalkki, eli valikko. Siellä näkyy mikrofonin näköinen kuva, joka on unmute tai mute, start video ja more-kohdasta saat auki lisää toimintoja, muun muassa chatin. Tarkista siis myös video. Jos koulutuksessa pyydetään avaamaan videokuva, niin klikkaa videokuvapainiketta, jolloin videokuvasi näkyy myös muille osallistujille. Jos haluat myös puhua, avaa mikrofoni unmute-kohdasta. Chat on viestiketju, joka näkyy Zoom-session ajan, ja voit keskustella muiden osallistujien kanssa tai lähettää kysymyksiä tai vastata kysymyksiin. Chat-kuvake on puhekuplan näköinen ja löytyy työkalupalkista tai mobiililaitteella, se on joko more-kohdassa tai sivun selaamalla. Klikkaa siis chat auki, kirjoita viesti ja paina lähetä. Näin muut osallistujat ja järjestäjät näkee viestisi.
Olet nyt valmiina liittymään koulutukseen, luentoon, työpajaan tai valmennuksen Zoomin välityksellä. Tervetuloa mukaan. Nähdään siis Zoomissa. Terveisin Malin Ekblom, luonnollinenruokinta.fi.